No niin, terve vaan. Mä tein vähän tilauksia tuossa Ruotsista ja katsoin, että tällainen halpa, joku Bluetooth AUX, tällainen vastaanoti oli siellä, olikohan se hinta joku 5-6 euroa. Ajattelin, että pitäpäs tilata tuossa samassa. Mä tilasin noita GoProon tuohon lisävarusteita. Tämmöisen tilasin täältä Ruotsista tuossa. Ja täällä on sitten käyttöohjeet täällä. Kattelin, että siinä oli halpa tuollainen joku Bluetooth-systeemi. Ja itsekään oikein tarkkaan tiennyt, että mikä tää on. Mä kattelin tarkemmin tuossa sitten YouTubesta. Ja sitten tuli selville, että tämähän on tosi kätevä värkki. Että tällä voi jättää pois nuo piuhat puhelimenkin välistä. Tämä vaan kytketään tuonne AUX-in liittimeen ja se voi painaa vaikka autoonkin, jos ei ole Bluetooth-mahdollisuutta ja jos siellä on AUX-in liitin, niin sinne vaan kytkeä tämä. Tässä on vielä muuten, sitä ei tullut sanottua, että tässä on mikrofonikin tässä ja tämän, saatan sitä irti tämän liittimen ja tosiaan tällainen 3,5 mm liitin tässä ja tosiaan tällä voi soittaa viimeiseen puheluunkin ja ottaa yhteyttä ja mahdollisesti puhuakin. Tässä on mikrofoni kanssa tässä. Täällä puhutaan tästä puheluiden hallinnastakin, että paina painiketta vastaaksesi puheluun. Tämä on ihan kätevä. Nyt mä voin tehdä tuollaisesta johdollisesta systeemistä, niin pystyn tehdä tällaisen Bluetoothin kautta toimiva. Ei tarvitse johtoja ollenkaan. Tämä on tosi kätevä lykätä siihen päähän. Mä voin tehdä sitä vielä eri videopätkän sitä esittelystä, kuinka se homma toimii. Tätä ladataan USB-liittimen kautta täältä ja tosiaan tästä otetaan vain yhteys tuonne puhelimeen ja Bluetoothiin ja ei muuta kuin homma pelittämään siitä sitä kautta. Tosi näppäri ja halpa, hyvä ratkaisu monelle, jos haluaa Bluetoothin kautta kuunnella musiikkia. No joo, mä voin näyttää nyt tässä tämän systeemi. Eli tämä homma on mennyt ennen niin, että tämä on pitänyt puhelimeen kytkeä tämä johto kiinni, plugiliittimet. Ennen on pitänyt laittaa tänne piuha kiinni ja puhelimeen tämä toinen pää. Niin on saanut puhelimen kautta musiikin soimaan, mutta nyt ei tarvitse mitään muuta kuin tässä ratkaisu. Bluetooth AUX receiver. Niin, sitten seuraavaksi tehdään testi tässä. Laitetaan kiinni tämä tänne AUX liitäntään tämä. Ja tää on tosiaan nyt ottamassa Bluetoothina vastaan. No joo, pannaanpas musiikkia täältä puhelimen kautta sitten soimaan. Kuunnella täältä. Lisää ruokaa ja juotavaa se pöytään. Tuosta otetaan irti, niin musiikit loppuu ja pannaan kiinni, niin homma pelaa ilman mitään muita johtoja. Tässä on USB-latauskaapeli, joka tuo tietokoneelta nyt vaan lataa tätä Bluetoothia. Mutta hyvä peli. Ei tarvitse enää monia johtoja tähän hommaan, muuta kuin langattomasti ottaa Bluetoothina yhteyden. Muuta kuin kokeilemaan vaan.